Vuosikymmenen ajan meille on lupailtu, että kohta autot ajavat itse. Elon Musk lupasi jo vuonna 2019, että auto on aivan kohta autonominen. Mutta kohta on vuosi 2026 ja vieläkään autot eivät itsestään liiku. Miksi näin? Tervetuloa Vic Science-kanavalle. Autonomista ajamista määritellään tasoilla, eli kuinka paljon auto pystyy ajamaan ilman ihmisen apua. Niitä on 5. Tasot 1-3 on jo aika laajasti käytössä. Esim. 3. tasolla auto voi ajaa jo itsenäisesti tietyissä olosuhteissa, mutta kuljettajan on oltava valmiina ottamaan ohjaus takaisin. Sekin kuulostaa hyvältä, mutta kuitenkin vasta tasolla 4 ja 5 aletaan puhumaan siitä varsinaisesta autonomiasta. Tasolla 4 auto voi ajaa itsenäisesti rajatuilla alueilla ilman kuljettajaa. Taso 5 tarkoittaa täyttä autonomiaa, siis ei ohjauspyörää, ei kuljettajaa eikä mitään rajoituksia. Teknologiaa kaikille näille myös 5. tasolle on jo olemassa, mutta käyttöönotto laahaa ja hidastelee, mistä tämä johtuu. Lainsäädäntö määrittää, että missä ja miten näitä autonomisia autoja voi käyttää. Tässä muutamia esimerkkejä. Esim. Yhdysvalloissa tässä asiassa on osavaltiokohtaisia eroja. Pisimmällä ollaan Kalifornian osavaltiossa, jossa sallitaan robottitaksit, mutta on rajoitettu niiden määrää. Euroopassa tilanne on vähän takamatkalla. Saksassa valmistellaan nyt lakia, joka sallisi 4. tason autot kesälle 2026. Ja siinä kun täällä länsimaissa vähän ollaan hidasteltu, niin samaan aikaan Aasiassa kehitys on ollut nopeaa ja kaupallista. Kiinassa Baidun Apollo Go toimii jo täysin kuljettajattomasti useissa kaupungeissa. Pony AI on saanut kaupalliset luvat myös Pekingin talousalueella. Japanissa Toyota ja Nissan kehittävät autonomisia ratkaisuja erityisesti ikääntyvän väestön tarpeisiin. Ja Etelä-Koreassa Hyundai kehittää autonomisia teknologioita yhteistyössä Grabin kanssa Kaakkois-Aasiassa. No kannattaako edes kysyä, että entäs Suomi? Meillä ei varsinaisesti puhuta autonomiasta laajemmassa mittakaavassa, vaikka taustalla on muutamia kiinnostavia kokeiluja. Esim. Valtion Liikenne 12-ohjelma korostaa pitkäjänteistä kehitystä, mutta ei itse asiassa sisällä mitään vielä konkreettisia toimia liikenteen autonomian edistämiseksi. Palataan tähän myöhemmin videossa. Aasiassa kaupunkien ja valtioiden aktiivinen sääntelykeys on mahdollistanut nopeamman pilotoinnin ja kaupallistamisen. Autonominen autoilu on siis jo kaupallisesti käytössä tietyillä alueilla. Erityisesti Kiina on noussut maailmanlaajuiseksi johtajaksi robottitaksien käyttöönotossa. Yleisesti voidaan ehkä todeta, että länsimaissa kehitys on teknologisesti myös aika pitkällä, mutta sääntelyvastuu ja infrastruktuuri hidastavat laajempaa käyttöönottoa. No autonomia sitä, tasoja tätä, mutta mitä hyötyä tällaista liikenteen autonomisuudesta sitten voisi olla? Ensimmäisenä liikenneturvallisuus. Nämä autonomiset ajoneuvot voivat vähentää inhimillisiä virheitä, jotka itse asiassa aiheuttavat valtaosan kaikista onnettomuuksista. Tasainen ja ennakoitava ajotapa parantaa myös liikenteen sujuvuutta, vähentää törmäyksiä. Toisaalta tekniset viat, kyberturvallisuus ja sekalainen liikenne autonomisten ja manuaalisten ajoneuvojen välillä voi sitten tuoda uusiakin riskejä. Vakuutus- ja vastuumallit muuttuvat, eli kuka on vastuussa, jos autonominen auto aiheuttaa vahinkoa vielä muiden seassa. Mutta turvallisuuden lisäksi näillä muutoksilla olisi myös taloudellisia vaikutuksia. Esimerkiksi kuljetuskustannukset voivat laskea, kun autonomiset rekat ja jakeluajoneuvot voisivat toimia vuorokauden ympäri. Uudet liiketoimintamallit, kuten nämä robottitaksit ja liikkuminen palveluna, voisi luoda ihan uusia markkinoitakin. Totta kai työpaikkoja voi kadota kuljetusalalta, mutta sitten syntyy myös uusia rooleja teknologian ja palveluiden ympärille. Kaikki tämä vaikuttaa nopeasti katsottuna suht simppeliltä, ei muuta kuin lait kuntoon ja teknologiat käyttöön, mutta siinä ei valitettavasti ole se koko totuus. Autonominenkaan liikenne ei voi toimia pelkästään älykkäiden ajoneuvojen varassa. Se vaatii myöskin älykästä ympäristöä. Ja infrastruktuurin kehittäminen on kriittinen osa tässä siirtymässä kohti laajamittaista autonomista liikennettä. No, mitäs tämä sitten tarkoittaa käytännössä? Esimerkiksi kaistamerkintöjen ja opasteiden pitää olla selkeitä, standardoituja, jotta nämä ajoneuvojen sensorit voi tulkita ne luotettavasti. Digitaaliset liikennemerkit ja opasteet
mahdollistavat myös ajoneuvojen langattoman viestinnän ympäristönsä kanssa. Lisäksi nämä ajoneuvot tarvitsee nopeita ja luotettavia yhteyksiä. Puhutaan siis vähintään 5G:stä, jopa 6G:stä. Tämä tarvitaan, jotta ne voivat kommunikoida keskenään ja myöskin sitten sen infrastruktuurin kanssa. Ja reaaliaikainen tiedonsiirto mahdollistaa liikenteen sujuvuuden ja turvallisuuden parantamisen. Tässä kansalliset ja kansainväliset standardit olisi hyvä juttu, ne varmistavat yhteensopivuuden eri valmistajien ja teknologioiden välillä. Mutta ei tässä vielä kaikki. Lisäksi tarvitaan myös keskitettyjä järjestelmiä, jotka voivat ohjata liikennevirtoja ja reititystä autonomisten ajoneuvojen perusteella. Tarvitaan dynaamisia nopeusrajoituksia ja sellaista, että kaistajärjestelyt mukautuvat liikenteen ja sääolosuhteiden mukaan. Eikä pidä myöskään unohtaa ihan niitä perusasioita. Tieverkoston ylläpito on tässä itse asiassa huipputärkeää. Huonokuntoiset pinnat ja epäselvät merkinnät nimittäin voivat häiritä näitä autonomisia järjestelmiä. Hyvien teiden lisäksi tarvitaan automaattisesti toimivia pysäköinti- ja latausratkaisuja niille paikat sekä geofenced-alueita, jossa nämä autonomiset ajoneuvot voisivat toimia turvallisemmin. Ja palataan sitten takaisin Suomeen. Suomen valtakunnallinen tieliikennejärjestelmä kartta vuodelle 2050 ei suoranaisesti ota huomioon autonomista liikennettä, mutta siellä on muutamia asioita, jotka auttavat ja edesauttavat sen kehitystä. Siellä todetaan, että digitaalinen murros tulee tekemään liikenteestä tehokkaampaa ja turvallisempaa. Liikenteen palveluiden ja teknologioiden kehittäminen on myös kansallinen tavoite. Nopeat viestintäyhteydet ja datavirrat mahdollistavat autonomisten järjestelmien toiminnan. Ja kuljetusketjujen digitalisaatio viittaa myöskin siellä älykkääseen logistiikkaan, jossa automaatio olisi keskeistä. Mutta onko tässä sitten riittävästi? Sitä voi jokainen pohtia. Mutta mennään sitten takaisin autonomiin. Autonomista autoilua, autonomista liikennettä on hehkutettu tulevaksi noin vuosikymmenen ajan. Ja tuona aikana on syntynyt sekä onnistumisia että massiivisia epäonnistumisia. Onnistumiseksi voidaan tässä kohtaa laskea varmasti muun muassa Googlen Waymo, joka sai aikaan toimivan robottitaksipalvelun Yhdysvalloissa. Teslan FSD:n eli Full Self-Drivingin kehitys ja laaja testaus erityisesti Austinissa Yhdysvalloissa, Texasissa on ollut hyvin onnistunut. Ja tietysti Baidu Kiinassa miljoonia kuljettajattomia kyytejä jo takana, aika kova juttu. Mutta kuten sanottu, ei myöskään epäonnistumisilta olla vältytty. Otetaan nyt vaikka esimerkiksi Apple Car-projekti, joka lopetettiin vuonna 2024. General Motorsin Cruise suljettiin myös onnettomuuksien ja luottamuspulan vuoksi. Ja Argo AI, joka oli Fordin ja Volkswagenin yhteisprojekti, suljettiin jo vuonna 2022. Tässä oli siis vain joitain niitä suurempia julkisuudessa esillä olleita tapauksia. Ja tästäkin huolimatta kehitys jatkuu ja toive autonomisesta autoilusta on taas seuraavan kulman takana. Vuosi 2026 voi olla käännekohta. Miksi näin? Koska esimerkiksi Tesla aikoo julkaista FSD Unsupervised version ensi vuonna ja tosiaan Saksan laki tason 4 käyttöönotosta voisi avata ovia myös muualla Euroopassa. EU:ssa tekoälyasetus ja datasäännös voivat selkeyttää sääntelyä ja nyt nopeuttaa sitten erilaisia hyväksyntöjä. Ja ennen kaikkea, koska Kiinassa robotaksit ovat jo käytössä, voisiko Eurooppa ja Suomi seurata tästä perässä? Tässä oli Big Sciencein kooste autonomisesta autoilusta. Olisitko itse valmis autonomisen robottiauton kyytiin 2026? Kommentoi videon alle. Lisää katsottavaa löydät meidän aiemmista julkaisuista ja muista myös, että joka viikko tulee uutta materiaalia. Kannattaa tilata ilmoitukset ja ryhtyä kanavan seuraajiksi. Kiitos siis katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.